Raipatiraa. Perjantai 2. joulukuuta. Postivideo. Tosin näitä nyt ei tuonut postelioni, vaan nää tuli ihan tota... kotia kuljetuksella. Eli... pyydettiin laskemaan konepaketti ihan surffilauta käyttöön, sopiva rivakka, tarvittaessa myös pelaamiseen, eli kun lisätään näytön ohjainta, niin tota, niin Kingstonin Hyper X Furia DDR3 8 gigan kitti. No, surffilautakoneeseen enempää ei tarvia ja halvempaa levymuistia nyt ei sattunut tulemaan vastaan. Kingstonin, onko tämä nyt UV400, 240 SSD. Seagate terasta varastolevyksi. Asuksen kärvyytintä. Sitten on tällainen Silverstone Strike. Mikä tää on? Strideri Essential. 500 wattinen boveri, ehkä hieman overkilli. Intel Pentium G3258. Kivi. Boksetti. Miksikäs ei. Pyydettiin tekemään samanlaista pakettia, mitä aikoinaan tein. Siihen tissiräkkikoteloon. Finlops 10. 64-bittinen Finnish home. Tällaista muuten en ole livenä koskaan nähnyt. Pitää katsoa, minkä näköinen se on. S-Rocki B85M HDS R2. Ja tämän pitäisi olla siitä hassu lauta, että tuo kyseinen pena niin kulkee tällä laudalla. Olettaen, että muistin laudan oikein. Yksi satakaapeli, sellaisen yhden satakaapeli joutuu tuolta kaivamaan. Ja Koteloksi valittui tällä kertaa Bitfinixin Neossi, musta. Ja hilut yhteensä tuon Finlopsin kanssa niin kutakuinkin 600. Ilman Finlopsia 129 euroa vähemmän. Ja sitten tähän väliin heitetään se perinteinen, kun yleensä tulee kommentteihin kaikkea, että miksi hommasit tuota ja tuota ja tuota, niin jokaisella ihmisellä on peräreikä ja kaikkien muiden paitsi oma haisee. Ja samaan tyyliin mielipiteiden kanssa. Tai jotain tällaista. Niin annettiin budjetti. Halvempia osia ei juurikaan ollut. Ja sitten taas kalliimmat osat, jos lähdetään hankimaan, niin ei pysytä tuossa annetussa 600 euron budjetissa. Koska budjettiin piti mahduttaa Windows, SSD, varastolevy. Ja muuten kutakuinkin samanlainen kokoonpano, mitä aikaisemmin ollaan jo tehty. Tosin tällä erolla, että tämä tulee Windows 10 ja se aikaisempi kokoonpano tuli Windows 7. Ja meikälä nyt vähän niputtelee. Tähän lautaa isken muistit, prossun ja coolerin kiinni ja palataan sitten tuohon astiaan. Tai jotain. Joku sanoi, että näitä ei saa täällä näitten kuplamuovien tai näitten kanssa tehdä ja liipalaapa nönnönnö. Ymmärrä asiaa, kun sehän on jo valmiiksi tuolla antistaattisessa pussissa tuo kyseinen paahtomuovi.
Tähän kyseiseen kokoonpanoon ei tule juurikaan mitään sellaista erikoisempaa hienoilua. Ihan perus surffilauta. Itse olisin ehkä omaan käyttöön valinnut jotain i3. Tai mahdollisesti yrittänyt mahuttaa i5. Tosin tässähän on se, että tuo kyseinen Pentiumi maksaa 80. Niin juurikaan parempaa prossua, niin tai hintatehosuudella olevaa prossua, niin ei nyt ihan äkkiseltään ole tullut vastaan. Ainakaan siis sellaisen ihan niinku yleiseen liipalaapakäyttöön. Toi tulee tonne ja toi ropeli menee tonne. Check. Erillistä näyttistä ei ole. Eli raskaan peli, mitä vissiin koneen omistajatella pelaa, niin on tyyli joku Spider-Pasianssi tai mitä näitä nyt näitä Facebookissa olevia farmerkin, niin mitä näitä on, en minä tiedä. Siinä on meillä muistiboksi. Voidaan laittaa se kuuleri tähän kiinni. Katsotaan kuinka paljon tulee vihaista kommenttia taas tästäkin videosta. Noin. Se olisi siellä. Sitten täältä tarvitaan tää IO-pelti. Emo voidaan siirtää tonne lattialle niin sanotusti. Nyt lähdetään aukomatta koppaa. Siinä se sitten rouskuttaa. Kone on käynnissä ja näin poispäin. Mitään kummempaa ei ollut. Tällainen on Windows 10 OEM-paketti. Ja tämä mitä minä tässä peukalolla peitän, niin siinä on tuo lisenssitarra. Mutta koska meillä on tällainen USB-tikku tuossa, niin me ei tarvita tästä paketista muuta kuin tuo peukalon olevan numerokoodi. Elikkä 64-bittinen Windows 10 home koneeseen ja näin pois päin. Asennoksessa ei tohon koneeseen ole sen kummempaa, että ei muuta kuin puuttien tikulta ja let's mentiin. Palataan, jos tulee jotain ihmeellistä vasta. Nopea postiavailu täältä kaauksen keskeltä, elikkä perjantaina. Tuli käytyä nyt tässä koneen asennuksen lomassa niin postilaatikolla ja siellä oli pari pakettia. Toisessa on näemmä tällaisia mikro-USB-piuhoja, 4G-paletta. Aika
aika seksikkään värisiä. Ja toisessa lukee jotain kaapeleita, niin katsotaan mitä täällä on. Täällä on lättäniä, nettipiuhoja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eli samanlaisia kuin nämä siniset. Tai samanlaisia samanlaisia. Samantyyppisiä. Pitäisi olla samanlaatuisiakin. Hintakin oli kutakuinkin sama. Eli tässä on nyt se toinen puolisko näistä eri kauppialta vaan. Katsotaan miten tää futtaa. Ja. Sitten näemme Oulun sankari, kenen lahjoitusvideon kamera kusautti. Ja tein sitten sitä uudelleen filmattua soinnin, niin hän on sitten lainaamme laittanut tulemaan uutta pakettia. Että nyt on perjantai-ilta ja kello 8, niin kun tätä kuvataan, niin pitääpä huomenna aamuna chilpasta postiin ja hakea pakettia prinsessan kanssa katsoa, että mitä sieltä paketista oikein löytyy. Mutta, tällaista settiä tälle viikolle. Sitä alkaa näitä arkistoimaan johonkin jemmaan näitä kamoja. Ja testaamaan näitä latauspiuhoja. Nää on aika mediaseksikkäitä kyllä. Metalliho, tällään pinkki. Mut, katsellaan. Hehe. Tää olisi nyt siinä. Tästä keksinnöstä tuli tän näköinen. Windows 10 home sisällä. Etumaski tommonen. Koppa on ihan ok. Mitä toi 41 euron kopak, niin toi on ihan jeesia. Piuhat saa suht asiallisesti tonne piiloon, tosin siellä ei nyt ihan hirveitä tuolla emon takana on noita ja näin pois päin. Kattoo kuinka on aikaan kyseinen koneenomistaja malttaa tällä ajalla tälle, että missä vaiheessa tohon ilmestyy joku peli näyttis. Näin pois päin. Mutta meikäläisen osalta tää on tässä, että isken kylkipellin kiinni ja hilut pakettiin ja näin pois päin. Jees. Ensi kerralla taas jotain muuta sitten vaihteeksi.